päivää taas. Nyt on sitten vietetty se yrittäjyyshomma tuolla jo. Koko päivä meni iloisesti siinä sitten. Niin kuin kyllä piti mennäkin. Siinä oli 8 tunnin setti ja siinä käytiin nyt sitä aika monenlaista asiaa läpi. Tuosta yrittäjyyden karusta tulevaisuudesta, mikä kullakin sitten on edessäänsä. Ja mä sitten heitin siinä ilmalle semmoisen teorian, että kun me täällä kuitenkin ihan turhaan kaikki käydään, koska meille ei kellekään tästä varmasti mitään hyötyä ole ikinä, että eihän suomalaisia käsityä tämmöisiä yrittäjiä arvosta, kun kaikkihan on sitä mieltä, että me vaan harrastellaan tätä ihan huvin vuoksi ja pidetään hauskaa suurin piirtein, eikä me mitään työtä oikeasti tehdä, että oikea työhän on siellä jossakin, että esimerkiksi siivoustyö on oikeaa työtä ja rakennepiden lapiointityö on oikeaa työtä ja tämmönen, niin ei nää oikein allekirjoittaa sitä teoriaa sitten nämä meidän ystävällismieliset kouluttajat siinä, että niiden mielestä kumminkin sitten mekin ollaan ihan oikeita työntekijöitä, että vaikka me tehdäänkin tuommoista niin kulttuurialaa. Se on vaan sillä lailla, että tässä kulttuurissa pitäisi olla niin helvetin hyvä, että ei siinä semmosilla paljon, jotka on vähän sinne päin ihmisiä, niin on mitään saumaa sen asian suhteen, että oikeasti pitäisi osata aika hyvin tehdä kaikkea kuitenkin. Ja silleen. Suunnittelija tulisi ikinä tai mikään menestynyt muu tämmönen maton lätkiä, ja sitä paitsi ei mua oikeesti paskan vertaa kiinnosta semmonen homma, että jos mun pitää tehdä jotakin tiettyä kuvioa niin 15 metriä, niin ei ikinä. Tietyn näköistä ja tietyn väristä niin ei tuis muuten kaupuja siinä, että kyllä mä voin suunnitella niitä juttuja silleen, mutta en mä kyllä niin rupea sitä toteuttaa sitä koko juttu. Voimme koekappaleen siitä ehkä tehdä, mutta en sitä sitten toteuttaisi ikipäivinä, miten kun muu pitäisi se sitten toteuttaa. Semmosta se vaan on. Mikäs sille voi? Ne ei oo niin kauheasti kärsivällisyyttä tuollaisen asioiden. Niin jotenkin niille tuli sellainen tunne, että mä oon kaiketin pikkasen negatiivinen, kun mä yritän torpedoida muitakin tämmöstä mielipiteitä ja muita tässä, mutta enhän mä oo mikään negatiivinen luonne ikinä ollut. Eiks mä oo kaikkein positiivisin ihminen, mitä maailmasta